Mä oon ollut europarlamentissa just energia- ja ympäristölainsäätäjänä siellä oikeastaan sen koko ajan. Ja muistan ne ajat, jolloin tästä uusiutuvasta hurahdettiin ja sitten joskus 2006 aloin itse huolestua siitä, että jos näistä uusiutuvan tavoitteista, joita siihen aikaan vasta tehtiin, niin tulee liikaa tällaisille tehottomille eli vaihtelulle alttiille energiamuodoille. Ja aloin vähän puhua siitä ja aloin tutkia asiaa ja oletin, että sen materiaaliset tai fyysiset rajat ymmärrettäisiin, että siitä ei tulisi tällaista yleisreseptiä kaikkeen, mutta ongelmaksi huomasin sen, että ihmiset ei yleensä ymmärrä, eikä poliitikot ymmärrä sitä, että mikä on megawattien ja megawattituntien ero. Että se on suurin ongelma tässä asiassa, että tästä tuli sellainen korvien välienergia, kokoaan paljon suurempi energia, joka oli iso niin kuin pääsisäisesti, koska siitä tuli tällainen ympäristöaatteen symboli, mutta sitten käytännössä se on sen verran tehoton,